Mä oon jo jonkin aikaa lupaillut tehdä YouTubeen videoita liittyen soitinrakentamiseen ja ylipäätään kitaraan liittyviin asioihin. Ja nyt olisi ensimmäisen sellaisen videon vuoro. Puhutaan tässä jaksosta nyt pelkästään niin klassisesta kitarasta. Yksi juttu, mikä kannattaa tässä ennen kieltenvaihtoa tarkistaa, on virityskoneisto ja se, että se pyörii mukavasti. Näitä voi ihan näppituntumalta pyöritellä ja katsoa, että ei se ole mitään jumeja. Ja jos siellä jotain jumitusta näyttää olevan, niin metalliosiin, näihin rattaisiin, voi pikkusen tuikata öljyä. Mä oon itse käyttänyt aseöljyä, mutta mikä tahansa ompelukoneöljy varmasti on ihan jees. Ja sitä ei paljon tarvi, nyt meni liikaa. Pyörii mukavammin. Toinen, miten tätä voi löysyttää, on ihan pikkusen ruuveja löysäämällä. Kautta kiristää. Sitten otelauta. Otelautahan on tämmöistä yleensä tyypillisesti ruusupuuta, ebeniä ja jotain muuta kovaa tämmöisissä klassisissa kitaroissa. Nämä tuppaa kuivumaan. Kaikkein paras siihen saattaisi olla ihan niin Osmon puuvaha. Mulla on tässä tämmöistä kirkasta, ihan peruspuuvahaa. Tää on oikein toimiva tuossa otelaudassa. Se suojaa sitä lialta ja siitä tulee muutenkin kauniin näköinen. Se vähän kostuttaa sitä. Sitten tietysti musaliikkeistä saa lemonoilia. Hinta on 6 €. Näytti olevan tuo. Ja lemonoilissa ei taida hirveästi mitään kovettuvia komponentteja olla. Tämä nyt on aika tällaista, pysyy hyvin litkuna tuossa pinnassa. Sitä voi muutaman tipan ottaa hieroa tuohon. Jos ei tykkää siitä, että se tuoksuu sitruunalle, niin sitten voi ihan apteekista käydä hakemassa parafiiniöljyä. Toi maksaa jonkun 4 € 200 ml. Toimii myös ummetukseen, jos sellaista sattuu olemaan, ja sillä voi puiset keittiövälineetkin käsitellä mukavasti. Että ei mene hukkaan. Tähän menee tosiaan ihan muutama tippa tavaraa, niin otas tuosta rätti. Pikkusen kostutetaan vaan pyyhettä ja sitten huitastaa otelautaan. Jos tämä otelauta on ihan hirvittävän likainen, niin sitä voi rapsutella vaikka hammasharjalla. Varsinkin tuonne nauhojen ja otelaudan väliin jää aika inhottavasti kaikenlaista likaa sormista. Öljyymisen idea on tässä se, että kun tätä soitellaan, niin sieltä sormista erittyvä kaiken maailman kuona ei imeytyisi tuonne puuhun, että annetaan tämän öljyn imeytyä sen sijaan sinne. Ja tämä öljykin puhdistaa tätä jonkin verran. Tämä on jo aika hyvin tummunut tämäkin valkoinen rätti. Ja kaikki ylimääräinen pyyhitään pois. Ei jätetä sitä lillumaan. Jes. Sitten voisi olla syytä tarkistaa yläsatula, että täällä on kaikki kielen kolot kivasti puhtaana. Ja se miten. Ja yksi semmoinen tärkeä juttu on se, että se kieli luistaisi siinä satulassa mahdollisimman hyvin. Se edesauttaa vireen pysymistä. Eli kun otetaan se uusi kielisetti, niin tällä uudella kielisetillä, niin ihan näillä kielillä voi vähän hoonata varovasti per ura. Ja tsekata, että se kieli luistaa siinä sitten paremmin. Tämmöistä tällä kertaa. Katsotaan ensi kerralla vaikka
vähän sähkökitaran maailmassa vastaavaa tai ylipäätään teräskielisten kitaroiden kanssa vastaavaa, että miten se niihin kannattaa hoitaa?